No niin, minä lähden heittämään mummoa pihalle. Eikä mummo satu laikaan, mutta minä kutsun häntä omaksi nartuksi. Kuljetan pannassa mummoani ulkona. Ja mummo tekee kultaisen suiku pitkin pihan maita varkaudessa. Oikein tyytyväisenä. Minä, mummo sekä minä. Mummoni on 77-vuotias rakas pikku narttu. Annan herkkua hänelle suuhun jälkikäteen. Ja tämä minun narttuni on rakas koirani, 11-vuotias. Että sellainen vitsi.